No niin. No niin. Moikka kaikille taas pitkästä aikaa. Niin. Nyt on taas pitkästä aikaa tämmönen Bradley video. Ihan nyt niin. Anni pelaa tässä niin yhden kaveri Joonan kanssa. Niin. Niin kaikas sit tilaa se. Se on tosi kova ja sitten niin. Niin sitten niin mä laitan sen linkin, kanavan linkin sinne tässä videon bios. Niin. Ei muuta. Wow, hardcore. This is so lame. Holy moly. Sori Joona oikeesti. Mitä hän meni tekemään? Ootas hetki. Missä se meri? Yay! Woohoo!
Ой, ведь тело спиталось. Mitä sä teit oikeesti? Mitä on tää ilmassa?
en se on mitään muut. Mä en oikein. Tää on nyt myös muu. Let's settle this thing. So awesome. You get a big fee. New customers.